Seuraava biisi on semmoinen, mistä kauheasti kun soviteltiin näitä biisejä, niin mietit, että tähän ei koskenut. Tässä on niin kaunista alkuperäinen sovitus. Ja sitten me päätettiin pilata sinne kokonaan. Niin. Niin Aleksi mietti, että tähän ei koskenut. Muut sitten päätettiin tehdä sille jotain. Tämä on myös meidän mikserin lemmisovitus. That your baby boy one day won't go wild. Maybe need to know that your baby boy will save our sons and daughters. Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver. Ja oli se ihan kiva sitten loppuun.